Luoko muovi arkeemme turvallisuutta? Onko muovi turvallisuutemme kannalta jopa korvaamatonta? Ja ovatko myös muovipakkaukset turvallisuuskysymys? Useimmat meistä ovat varmasti yhtä mieltä siitä, että ihan kaikki maailmassa käytettävä muovi on tuskin tarpeellista. Harvemmin sitä tulee kuitenkaan ajatelleeksi, että muovi on myös turvallisuuskysymys. Esimerkiksi erilaisten kulkuneuvojen turvalaitteet, turvavyöt, puskurit, pyöräilykypärät ja heijastimet. Yleensä muovisia kaikki. Muovi suojaa meitä ja pelastaa ihmishenkiä joka päivä. Yksi muovien tärkeistä ominaisuuksista on se, että ne eristävät sähköä. Sen myötä muovit mahdollistavat muun muassa erilaisten sähkölaitteiden toimivuuden ja tuovat arkeemme turvallisuutta. Mennään tapaamaan Jan Järveläistä Premix Oy:hyn. Hän osaa kertoa lisää muovien sähköön liittyvistä ominaisuuksista ja niiden merkityksestä arjen turvallisuudelle. Sähkömagneetiikan asiantuntija Jan Järveläinen, teillä täällä saadaan muoviin erilaisia sähköön liittyviä ominaisuuksia. Kerro hieman, että minkälaisia? Joo, eli meillä Premixillä tehdään kahdenlaista muovia. Ensinnäkin tämmöisiä sähköjohtavia muovia, millä voidaan estää staattisen sähkön synty. Ja toinen on sähköeristävät muovit, mitä tarvitaan muun muassa tietoliikennealan tarpeisiin tai tutkiin. No entä millä aloilla ja minkälaisissa yhteyksissä nämä mainitsemasi ominaisuudet ovat merkittäviä ihan arjen turvallisuuden kannalta? No vaikka nämä sähköjohtavat muovit, niin ne on hyvin tärkeitä räjähdysherkissä ympäristöissä, esimerkiksi kaivoksissa ja bensa-asemilla. Jos vaikka tämä bensalietku tehdään sähköjohtavasta muovista, niin voidaan minimoida kipinöinnin riski ja näin ollen myös räjähdyksen riski. Entä se sähkön eristävyys? Sähköeristäviä muovia voidaan käyttää autotutkissa. Liikenteessähän kuolee yli 1 miljoonaa ihmistä vuodessa ja niistä onnettomuuksista suuri osa johtuu kuljettajan virheestä. Sen takia kaikki kuljettajaa avustavat järjestelmät, esimerkiksi hätäjarrutus tai kuoleenkulmavaroitin, niin nehän pelastaa ihmishenkiä. Ja niissä muovilla on aivan ratkaiseva rooli. No entä onko muita esimerkkejä siitä, miten muovilla ihan arjen tasolla on merkittävä turvallisuusvaikutus? No ihan yleisesti muovilaitteiden kotelointi. Siellä se kotelo varmistaa sen, että laite toimii luotettavasti ja turvallisesti ja niin kuin se on suunniteltu. Ja muovi on siihen hyvä, kestävä, kova ja valmistettava materiaali. Toinen applikaatio voisi olla terveysala, syövän diagnostisointi. Siellä tämmöisen muovilinssin avulla voidaan kohdentaa se signaali just oikeaan kohtaan ja parantaa sen diagnostisoinnin luotettavuutta. Myös erilaiset tehdasympäristöt. Siellä tarvitaan antureita, joilla varmistetaan riittävän korkea työturvallisuuden taso. Ja siellä muovilla on myös oma paikkansa. Kaiken kaikkiaan voidaan siis sanoa, että muovi on myös turvallisuuskysymys. Kyllä, ilman muuta. Ja muovilla on sellaisia ominaisuuksia, mitä muilla materiaaleilla ei ole. Eli sitä on tosi vaikea korvata millään muulla. Ja näin ollen just näissä turvallisuusalan sovelluksissa se on ihan ratkaisevassa roolissa. Myös elintarviketeollisuudessa ja terveydenhuollossa muovi on monesti turvallisuuden kannalta tärkeässä roolissa. Sen avulla voidaan varmistaa kustannus- ja ekotehokkaasti esimerkiksi ruokatuotteiden hygienia. Käydään kysymässä asiantuntijalta lisää, onko muovi tietyillä aloilla oikeasti korvaamatonta. Vipak Oyn toimitusjohtaja Tuija Suurhamari, te teette pakkauksia muun muassa elintarviketeollisuudelle sekä terveydenhuollon ja hoidon tarpeisiin. Millainen rooli muovilla materiaalina on esimerkiksi tuoteturvallisuuden kannalta? No pakkauksen tarkoitus on aina varmistaa sen tuotteen turvallinen käyttö siihen tuotteen loppukäyttöikään asti. Elintarvikesektorin puolella niin ei me kukaan haluta syödä pilaantuneita elintarvikkeita ja myös halutaan varmistaa, että ruokahävikkiä syntyy mahdollisimman vähän. Ja toisaalta sitten taas terveyssektorin tuotteissa niin on kirjaimellisesti elintärkeää, että ne ruiskut tai leikkaussalitarvikkeet on steriilejä. Koetko, että muovi materiaalina on näissä yhteyksissä korvaamatonta? Kyllä koen. Ei meillä tänä päivänä ole toista materiaalia, jolla me saataisiin aikaan samanlaiset ominaisuudet. Toki myöskin muoveja ja muovipakkausta kehitetään koko ajan eteenpäin. Julkisuudessa puhutaan tällä hetkellä paljon turhista muovipakkauksista. Minkälaisia ajatuksia tämä keskustelu sinussa herättää? No ihan varmasti turha pakkaaminen on turhaa.
tänä päivänä, jos katsoo meidän asiakaskuntaa, niin ei kukaan halua käyttää turhaa materiaalia tai pakata turhaan. Että kyllä meidän painopiste on hyvin selkeästi siinä, että nostetaan meidän materiaalitehokkuutta. Tänä päivänä me pakataan vaikka makkarapaketti tai kinkkupaketti, niin siinä saattaa olla 50% vähemmän muovia kuin vielä muutama vuosi sitten. Ovatko kaikki muovipakkaukset mielestäsi todellakin tarpeellisia? No ei varmasti ihan kaikki maailman muovipakkaukset ole tarpeellisia, eikä varmaan kaikki maailman tuotteet ja kaikki maailman kuluttaminenkaan ole tarpeellista. Mutta että jos mietitään sitten näitä vaikkapa elintarvikepakkauksia, terveyssektorin pakkauksia, niin siellä me puhutaan ihmisten terveydestä, jopa ihmishengistä, ja siellä todellakin näen, että pakkaaminen on tarpeellista. No entä miten varmistetaan, että muovista valmistettu elintarvikepakkaus on turvallinen sekä ihmisille että ympäristölle? Meillä on siinä tuottajavastuu ja tietenkin tuotantoa ja laatua valvotaan jatkuvasti. Tuotantotilat meillä on sertifioitu ja me toimitaan normien ja säädösten mukaisesti. Jatkuvasti kehitetään meidän toimintaa myöskin eteenpäin. Esimerkiksi sairaalatuotteiden osalta niin nämä tuotteet valmistetaankin ihan puhdastilassa. Muovi ja arjen turvallisuus kulkevat siis tiiviisti käsi kädessä. Muovi materiaalina on käytännössä usein korvaamatonta esimerkiksi liikenteen, elintarvikkeiden ja terveydenhuollon turvallisuuden kannalta. Ja sähkölaitteet. Muovia on niissä kaikissa ja sen ansiosta ne toimivat niin kuin pitää. Muovi on siis todellakin turvallisuuskysymys. Ensi kerralla suunnataan tulevaisuuteen sarjamme viimeisen jakson kunniaksi. Heippa!